No niin, se on MRV-peli tällä jälkiselostuksen parissa. Mä tiedän, kun tää on mun ensimmäinen jälkiselostettu video, että mä tiedän minkälainen tästä tulee. Tää on Battlefield Bad Companysta jälkiselostus. Ja mä otan Medikin. Tässä niinku näette Medikin. Toivottavasti tää tulee jäljessä silleen oikeassa ajassa. No niin, no mutta kuitenkin mun niinku tämän videon pääasiana oli se, että mä laitan niinku siis kahdelle channelille, Finner Gamingin, mutta myös MRV-peliin. MRV-peli channelille, elikkä joo, että ensimmäisen siis Finner Gamingista mä silleen, että sinne niinku on, niin siinä on niinku kaksi tyyliä, tai no, mä oon kirjoittanut tää kaksi tyyliä, mutta en mä tiedä miksi mä oon kaksi tyyliä siihen kirjoittanut. No ihan sama. Kuitenkin se on niinku kaksi niinku semmoista vähän niinku arvoa niinku niinku elikkä ylläpitäjä se niinku valitsee niistä tai no minä päätin tuolla vähän alema arvo otan, mutta kaikki ihmiset on sama arvoisia ihan näin. Että lähettäjä niinku lähettää videoita semmosia hyvälaatuisia ja niin hyvälaatuisia videoita semmosia 720p, jos kone pystyy siihen. Ja se se lähettää meille videoita, saa olla kodi, saa olla no ei nyt Minecrafti, saa olla MVF3, Bad Company 2, niinku tässä nyt on. Niinku tämmöiset action gameit ja niin. Ja sitten siirrytään nyt tähän ylläpitäjiin, elikkä siinä niinku ylläpitäjä niinku valitsee niitä videoita, mitä ne lähettäjät lähettää, elikkä ihan kaikkia ei kyllä tuu tänne siihen channelle, ei ihan kaikkia tuu niinku silleen, että lähetät jonkun trolli, niin se ei melko varmasti tuu pääsemään channelille. Elikkä niin ylläpitäjät niinku pitää niinku semmosena, että siellä ei oo mitään kaikkia paskaa siellä, mutta niin. No kuitenkin, ja sitten pääylläpitäjä, ja mä sain mut uuden aseen, että mä myöhemmin käytän tota asetta. No kuitenkin. Niin pääylläpitäjä ovat, no minä on pääylläpitäjä. Ja mutta jos tuo Hinus PCkin haluaa tulla ylläpitäjäksi, niin sekin pääsee ylläpitäjäksi. Mä en oo vielä kysynyt siltä sitä, että haluaako se ylläpitäjäksi. Niin. Ja niin. Niin. Mä en oo kysynyt vielä sitä. Noniin. Ja mitäkään sitten. Niin, ja meidän ensimmäinen jäsen on, tai no ylläpitäjä on Eaglewild. No kuitenkin Kotka joku juttu, se oli Eaglewild. Mä tarkistan sen. Mäpä tarkistan sen. Tarkistetaan. Eaglewind 20. Tai toisin sanoen ihmeellinen 80. Niin se on niinku se meidän ensimmäinen pääylläpitäjä, joka on niinku ihan tullut ulkopuolella, ettei niinku niin. Kyllä te tajuutte, toivottavasti. Niin. Niin, ja sitten ylläpitäjäksi pääsee, kun vähintään lähettäjänä lähettänyt vähintään 10 hyvälaatuista videoa, jotka ovat niinku, ei tarkoita sitä, että joo, mä oon lähettänyt 10 jotakin sanaa sekunnin pitkästä videota, vaan niinku ihan niinku kunnon kokoisia ja niinku kunnon kokoisina olevia klippejä ja no, en mä tiedä kunnon kokoisia klippejä, mutta kuitenkin hyvälaatuisia videoita ja ne on päässyt meidän channelille, niin vähintään 10 sun lähettäjä niin pitää päästä niinku vähintään 10 videota. Mutta no niin, ja sitten ja mun täytyy luottaa suhun. Elikkä ihan jotakin, jos nää oot vaikka joskus niinku hirveä tai no nää niinku
mä en luota sinuun, niin, mä en luota suhun, niin sitten nää tuu pääsemään ylläpitäjäksi melko varmasti kaana. Niin. Niin, ja mitäkään muuta mä niinku laittaisin, kun tässä on niinku se 2 minuuttia aina jäljellä. Ja mä ajattelin vähän kertoa teille, mistä mun piti kertoakaan. No ihan sama. Tää on kuitenkin mun ensimmäinen jälkikommentari, eli älkää mitään suuttuko jostain ihan paskaa, kuraa, ääni epäsynkässä. Ja no ei se kyllä jälkikommentari se tuo puhe ja tämä on niinku silleen haittaa. Kunhan ne jotenkin samoihin aikoihin tulee. Ja niin. Ja miksi mä en huomannut tota vihollista? Mä en huomannut tota vihollista, tosta vihollinen kävelee vaan ohi ja minä en huomaa sitä. Ja tässä kohdassa mä ihmettelin, että missä helvetissä toi vihollinen on. Tuolta lähti joku laukaus ja silleen, mutta sitten siinä ei ollutkaan. Ja koska tämä video loppuu ihan kohta, minä sanon, että tää mun squadi voitti. Se voitti ihan kepiästi. Ja nyt alkoi tää laki. Ja mun statsit oli 13.1. Ja tää laki johtuu siitä, että mun kovalevy niinku loppuu tilaa sieltä. Elikkä niin. Tää videokin loppuu kohta. Niin MR-peli kiittää, kuittaa ja se on